Mä uskon, että sulla on sellainen NS-viha ja kuntakin löytyy. Joo, varmasti löytyy, mutta sehän pitää löytyä jokaiselta. Muuten on tehnyt jotain väärin, jos joku ei vihaa. Se, mihin mä itse uskon, että ennen se ei oikein puhjennut kukkauksessa, oli vaan podausta. Se oli semmoista tasaista, hidasta nousua, mutta sitten kun siihen on lisätty kaikkea muuta komponentteja ympärille, siellä on nyt ollut vähän jotain asunnon remontoimista. Siellä voi olla ihmisiä, jotka niinku vihaa podareita, mutta sitten siistin näköinen sauna. Ja sitten taas kiinnostuu siitä. Ja sitten ne miettikin, että ei tavata ne ehkä on niin ääliä kuin se sisustaakin. Ja sitten sama on, jotkut tatuo niitä tommoset, niin joku voi, että ei tykkää yhtään salilla käynyt, tuolla on siistejä tatuointeja. Et varmaan kun niitä osia on tullut siihen ympärille, kun ennen se oli vaan maitorahka ja penkkipunnarus, niin se nyt on aika suppea.